tervetuloa, ministeri Virolainen, ja on muutama kysymys tästä ajankohtaisista EU-asioista. Ja tällä hetkellä puhutaan paljon EUn sekä ulkoisista että sisäisistä haasteita, niin miten itse näette, niin mitkä tällä hetkellä on EUn suurimmat haasteet? Ensinnäkin kiitos kutsusta. On mukava tulla puhumaan Euroopan unionista ja sen merkityksestä meille suomalaisille. Tietysti tällä hetkellä on vähän sellainen tilanne, että Euroopan unionia haastetaan niin sisältä kuin ulkoa. Ja jos näistä ulkoisista haasteista ottaisin, niin ne on ihan yleisiä globaalia haasteita. Liittyy muuttoliikkeeseen, ilmastonmuutokseen. Mutta sitten meillä on tietysti omat haasteemme esimerkiksi oikeusvaltioperiaatteen noudattamisessa. Sanon ihan suoraan, että se miten esimerkiksi Puola ja Unkari ovat viime aikoina toimineet, niin eihän se tunnu siltä, että me olemme sitoutuneet yhteisiin arvoihin, yhteiseen sääntöpohjaan. Se ei kertakaikkisesti tunnu siltä. Sitten meillä on yksi aika suurikin sisäinen haaste tällä hetkellä on se, että ensimmäinen jäsenvaltio haluaa erota Euroopan unionista. Eli Iso-Britannia järjesti kansanäänestyksen silloin siitä on 2 vuotta aikaa, juhannuksena 16. Ja sitä ollaan nyt sitten melkein 2 vuotta tässä väännetty suuntaan sun toiseen. Ja vieläkään me emme ole siinä maalissa, että me tietäisimme, miten ero tulee tapahtumaan, eikä varsinkaan sitä, että mikä on se tuleva suhde. Et se on tällä hetkellä sisäinen ongelma, mutta siitä tulee myös sitten ehkä ulkoinen ongelma. Ja yksi meidän tärkeä kauppakumppanimme, Yhdysvallat, niin sekään ei ihan ole toiminut loogisesti viime aikoina. Et kyllä tässä tehtävää piisaa itse kullekin. Hyvä. Lämmin kiitos Anne-Mari Virolainen tästä vierailusta ja kun otitte aikaa ja tulitte tänne Eurooppa-tiedotuksen osastolle. Ja kannustus kaikille. Ministeri otti jo osaa tähän meidän leikkimieliseen kampanjaan, jossa voit kirjoittaa itsesi osaksi EUn tarinaa, eli ottaa kuvan ja jakaa sen sosiaalisessa mediassa ja lisätä tunniste EU lyhyesti ja voi voittaa lukulaitteen. Mutta kiitos paljon.